No niin, nyt tuli vähän erikoinen ohjelma, eli no niin, nyt näkyy. Hei, hyvä. Se maahanmuutto tota, on nimenomaan tällaista valheellista toimintaa. Oli keski, yksi, kaksi, kolme. Marko teki. What the fuck? Miten joku pääsi tänne näin? Onko kirjoittu joku päässyt mun ohjelmaani? Miten se on mahdollista? Marko teki. Marko teki. Marko teki. Marko teki. No, miksi se meni pois? No, poistin se monta kertaa. No mykistetään nyt sitten ensin se. Se ei lähde pois. Minkä takia se on? Miten se voi lähteä pois? Poista. Tämä on jo 3. kerta. Nyt vasta. Okei, eli mä siis tein jonkun väärän liikkeen, kun mä tuossa sähläsin. Eli ne on nyt nähtävästi tämän Google Hangoutin jutun. Eli ne jollakin tavalla ne on päässyt tähän mun omaan ohjelmaani. Mitä tässä nyt tekisi sitten? Eli toivottavasti oli vaan tuo yksi tyyppi, koska mä huomasin kyllä, että mä jossakin vaiheessa tuli se omituinen, mutta sehän kesti vaan erittäin lyhyen aikaa, että ei ne kyllä, niillä on aika vaikea ollut kyllä varmaan saada. Meillä on joskus tapahtunut sama juttu SKE kello 9 ohjelmassa, Suomen kanssa ensin RP4-kanavalla. Ja silloin sieltä tuli ainakin tusina näitä anarkisteja. Mutta nyt näyttää siltä, että se oli vain yksi sinnikäs sissi, joka on, tai sinnikäs sekopääsissi, niin oli huomannut se, mutta tässä on se hyvä puoli, kun mä aloitan yllättää nämä omat ohjelmat, niin siellä ei ole mitään anarkistiarmeijaa niin kuin vahtaamassa. Ja miksi ei tätä reagoi? Tämä on muuten todella hidas. Mä laitoin, niin kun se laskee 1, 2, 3, niin kun se menee pois, se ääni ja niin edespäin. Poistaa. Okei, eli niitä tulee sittenkin enemmän. Mun ei tekisi mieli lopettaa tätä. Odotetaan, nyt tehdään nyt näin, että mitä jos se tulee joku sekopää huutelemaan? Yleensä mä taisin raukkoja, että ne niin ei näytä naamaansa, ja niillä on joku feikkitili. No tietenkin se on nyt rikollista kängättään kai. Onhan se rikollista. Niin ei ne näytä tietenkään naamaa, soittaa jotenkin typerää musiikkia. Tämä on muuten sama musiikki, ja voitteko kuvitella? Ne soitti tätä, oliko se Jyväskylässä joku 2 vuotta sitten. Siellä jollakin kävelykadulla. Ne soitti sitä puoli tuntia. Halo? Mihin täällä meni? Okei, ei tässä tule yhtään mitään. Nähtävästi Mari yrittää soittaa mulle niin lopetetaan tämä ohjelma. Ei tässä tule muuten yhtään mitään. Selvästikin tuossa on useampi anarkisti saanut ton noin, niin mun pitää tehdä 2. osa sitten saman tien tämän jälkeen. No nyt se on Mari. Antaa Mari kertoa. Niin, kerro vaan. Nyt mä oon suorassa lähetyksessä vai onko mä vielä, onko mä suorassa lähetyksessä? Niin, ai, että se on Piffillä se linkki vai? Okei, no sitten on. Mä pistän katki sitten, hei, kiitti. Mä laitan uudelleen kohta. Joo, moi moi. Okei, eli tiedoksi myöskin sairaille sosiaalityöntekijöille, sairaille lastensuojelulle, nämä älykääpiöt, niin mä itse asiassa joudun huomenna sossukuulusteluihin jo 3. kertaa sen takia, että päinvastoin poliisi ja päinvastoin apunappi, niin nämä älykääpiö sosiaalityöntekijät eivät suostu uskomaan, että Piffi ja anarkistit koko ajan yrittää häiritä mun elämäni kaikilla mahdollisilla tavoilla ja esiintyvät myöskin minuna ja Marina esimerkiksi siinä hätänappi, mikä se oli, stop-nappi tai joku vastaava. Eli sä voit soittaa jonnekin ja kertoa omista ongelmista, niin ne esiintyy sitten meinä ja selittää, että oi minä olen alkoholisti tai että minä kuulin tältä pojalta, että toi on puliukkona tuolla jossakin ja seksuaalisesti ahdistelee lapsia ja kaikkea tällaista. Siis nämä tekee systemaattista jo 2 vuotta, kaikilla tavalla yrittää häiritä
katoo rekisterikirjat autosta ja niin edespäin. Okei. Mutta joka tapauksessa pointti on nimenomaan se, että ajatelkaa, niin siitä huolimatta sossut, jotka tietenkin on meitä vastaan niin paljon kuin ikinä vaan voi olla, ne vihaa meitä sen takia, että varsinkin Mari paljastaa niiden väärinkäytöksiä, niin ei suostu uskomaan, että me ollaan anarkisti häirintäkampanjan kohteena. Pitäisikö mun lähettää tämäkin video nyt niin sitten? Mutta okei, moi. Jatketaan parissa minuutissa uusi lähetys, kiitos.